niinku tuottanut podcasteja ja niinku käsikirjoittanut muille podcasteja ja näin. Nyt kun mä teen ekan kertaa itselle, niin vitsi tää on jännä fiilis. Tosissaan, niin tänään kuvataan vähän podcastia ja kuvataan kun me kuvataan ja kuvataan siitä. Ja kuvitellaan. Sä oot tänään päättänyt tämän paikan ja sitten reitin, niin lähdetään vaan. Tommi Viitala, mikä meininki? Itse asiassa erittäin hyvä. Synttäri viikonloppu ja mulla on ollut vähän semmonen aamulla, tässä parina aamuna on ollut semmonen ihan jäätävä kiitollisuuden tunne ollut niin kuin kaikesta ja muusta tässä viime aikoina, mitä on ollut elämässä ja kaikissa näissä tapahtunut. Joo, mä sanoisin, että se laittaa asiat perspektiiviin, kun täyttää 50. Mä en silleen kyllä lähettänyt sulle kysymyksiä etukäteen, niin tää tuli jotenkin hyvänä aasinsiltana. Ensimmäinen kysymys on siis se, että mistä sä oot tänään kiitollinen? No ensinnäkin ihan aluksi silleen olin kiitollinen hyvin pitkälle siitä, että mulla oli toi mun tuleva kihlattuni, tai siis kihlasin lian tässä viime viikonloppuna. Onneksi olkoon. Kiitos. Ja hän heräsi mun vierestä aamulla. Sitten kuuli mun poikani äänen. Sieltä hän oli kans heräillyt siinä. Ja sitten tuli semmonen kiitollisuuden tunne siitä, että kaikki on terveitä. Itekin voi hyvin. Tässä on kaikki. Katto pään päällä. Töissä menee oikein mainiosti. Kaikki. Et sillä lailla. Ja sitten tietenkin tuli, että hei hitsi. Pääsee tekemään tämmöistä makeata juttua sun kanssa. Päässyt makeisiin projekteihin, varsinkin katukuvaus. Niin se on vienyt ihan uusiin juttuihin ja maailmoihin. Niin se on makea. Mistä sä oot niinku erityisen kiitollinen niinku tänään, tästä päivästä? Jos yksi pitäisi olla jotenkin semmoinen. Ystävistä. Kyllä tänään ystävistä olen. Tässä on monia tänäänkin itse asiassa. Illalla tuossa pikkusen kilistellään, niin tulee pienimuotoinen jutska siinä, mutta siellä on monia ystäviä, jotka on ollut niinku yli 20 vuotta. Sieltä tulee no niin. Niin onko sun muodostunut niinku ystävistä sellaisista niinku mä nappaan tässä oli. Ne ystävät, ketkä ei ole niinku periaatteessa tässä niinku sun kuvauspiirissä, niin kuvaat sä niiden kaavauksia, niinku, oot sä tutustunut niihin kuvauksen kautta vai? Mä oon paljon saanut uusia ystäviä kuvauksen kautta kanssa. Joo. Kun ei tässä kuitenkaan nyt on tullut kuvailtua tälleen aktiivisesti kadulla, niin 6 vuotta nyt about. Ai vaan? Okei. Joo. Ei se, vaikka on kuvannut siis silleen ihan säriltä ja muuten asti, ei siinä mitään, mutta se on ollut sellaista satunnaista silloin ja silloin se oli hauskaa muuten, mutta sellaista kivaa, mutta nyt sitten tää on lähtenyt ja siis tuonut ihan jäätävästi uusia ystäviä ja muuta tähän ja tuttuja ja kaikkea. Se on halutessaan hyvin sosiaalinen. Nämä kaupungin äänet kuuluu aina tähän hommaan. Kuuluu tähän hommaan. Tää on niinku hengitetään ja kuullaan näitä ääniä. Mutta se on niinku toi katukuvauksessa just makeeta. Sä voit mennä yksin laittaa musat korville, mennä vaan ihan just miten haluat. Sitten toinen on se, että sä otat ja meet porukalla tai muuten tai kavereiden kanssa. Niin aina löytyy niinku semmosia vaihtiksi. Sä halusit tuoda meidät tähän spottiin, niin oliko tässä joku eri? Joo, erityisesti. Mä huomasin itse asiassa tänne tullessa, että tässä on makea itse asiassa peilistruktuuri. Ja tosiaan kun mä ajattelin, että mä vähän nyt haastan itteeni, koska mun mielestä uteliaisuus, ja toi kuuluu aina, se on vähän semmoinen, mä yleensä sanon aika monesti, että jos me menetetään uteliaisuus niin kuvaukseen tai johonkin muuhun, niin sitten me menetetään luovuus myöskin. Niin, se on niin kuin mun mielestä tosi tärkeää ottaa ja kokeilla asioita ja kaikkea muuta. Mutta mä huomasin tän, kun mä tulin tänne tossa, niin kokeillaan vähän, että mitä tää sanoo. Katsotaan tuolta. No niin. Ai että. Tästä. Ei, mutta se on makeeta löytää niinku pintoja. Ja kaikkea muita tosta niin. Ota yksi selfie tästä. Joo, kun tuolla saa ihan makeeta. Ihan siis makeeta efektiä alkaa tulla jo tuohon. Mutta on hyvä, kun tässä on alkanut, niin mitä katukuvauksessa on mennyt pidemmälle, niin alkaa tulla tämmöistä ennakointia. Sä alat nähdä
visioida asioita, niin. kun sä näet jonkun pinnan tai Niin. minkä tahansa tilanteen, Kyllä. niin se on jännä, miten siinä alkaa Niin. semmoinen tulla. Näet sä näitä asioita sit, niinku myös ilman kameraa? Ja sit sä oot Se on- silleen, niinku, että ei vitsi kun mulla ei kamera mukaan. Välillä joskus, joo. Onneksi on kamera aika musea. Ja sitten mulla on toi kännykkä, koska mä ajattelin, että ei se, mäkin tuun hyvin toimeen tällä mun vanhalla tuolla 100 X100 F:llä Fujilla. Tää on erinomainen Kyllä. ollut. Nyt on alkanut pikkusen prakaamaan, että Fuji, jos niin. Mut tää on vähän sellaista, että toki hyvät välineet ja muut auttaa tosi paljon siihen, Kyllä. että miten sä ikuistat ja muuta se auttaa siinä ja varsinkin jälkikäsittelyssä ja muuten, mutta muuten se on makeeta, kun löytää semmoisen visio ja oman tyyli siitä laitteesta riippuen. Että sitten on tosi mahtavia kännykkäkuvaajia, niistä mä tykkään ihan älyttömästi. Niin. Että on niinku makeita tyyppejä. Mä kokeilin vielä muutama. Ota. Ei se mitään, saadaan sulle potretti tässä samalla. Okei. Mä oon tässä tälleen ihan kasuaalisen. Joo, jota. Ei se, mutta mä oon koittanut just noita valokuvauksessa on tosi makeata, kun siinä on niin paljon eri tyylejä, mitä Niin sä jo. voit kokeilla. Ihan katukuvauksessa. Niin jo. Sisällään on ihan jäätävästi Niin jo. genrejä, Oh. mitä ottaa ja kokeilla. Sitten Oh. kuvauksessa, niin Joo, Tää on mulla on ihan auennut mahtava toi ilmaisu. maailman kanssa. Joo, Tuntuu aina, että tekee sitä samaa, mutta sitten joku aina sanoo vaikka, että oi vitsi, sulla on tommonen tyyli ja tommonen tyyli. Ja sitten itse on silleen, aijaa, onko tää joku erityinen tyyli vai? joo. Voidaan jatkaa matkaa. Joo. Autopas. Mihin suuntaan? Mennäänkö me suoraan vai oikealle vai Ajattelin vasemmalle? tonne. Itse asiassa otetaan tuolta kans muutama klassikko silhuetti. Okei. Mut ei siellä ole makeita katuja. Mä tykkään just nimenomaan näistä Niin. seuduista, koska näissä on niinku tosi paljon vaihtelua pinnoissa. Näissä on niinku makeet noita mäkejä ja muuta. Hei, mä tartun tuohon sun, kun sanoit, että sä oot niinku about 6-7 vuotta vasta niinku tehnyt tätä striittikuvausta, niin mitä sä on niinku löytänyt tän? Itseni tähän ajoi se, että mä olin aikaisemmin tuossa mainostoimistossa duuneissa. Ja sitten siellä oli toi Ari-Pekka Dart. Kollegana oli siellä sitten hän oli toisessa toimistossa, mutta sitten hän teki painotöitä ja me suunniteltiin mainoskampanjoita ja muita. Mutta hän sitten jossain vaiheessa näki mun kuvia ja sitten vaan niinku sivumennen sanoi, että hei Tommi, että sulla on estetiikan silmää. Sulla on tuommoista silmää tietynlaiselle estetiikalle. Ootko koskaan kokeillut katukuvausta? Niin. Sitten mä ajattelin, että no ei itse, että no en mä oo kyllä, en mä tiedä siitä mitään. Ei hajuakaan. Niin. No sitten vaan itse asiassa otin ja lähdin kaduille, sitten huomasin, että tää on makeeta. Että tämähän on niinku, ei hitsi, tässä on niinku löytää kaikki tää randomaisuus, satunnaisuus Joo. tässä. Ja kaikki tää, niin tää on Mut mistä se oli niinku sitten bongannut se sun estetiikka silmän, niinku se sun työkaveri? kuvista. Jostain löytänyt kuvia silloin. Mut sä oot kuitenkin ottanut niinku kuvia jo aikaisemmin. Oli jo. Joo. Niinku portretteja tai striittiä vai mitä niinku Mä veikkaan, että siinä oli ihan kaikenlaista kuva. Oli Ja- ehkä perinteinen semmoinen, että mitä vähän kotona kuvaa. Niin. Jos joku kiva valo siinä tai jotain tämmöistä. niin. Mutta, Okei. Ja sä oot julkaissut ne Instagramiin vai missä sä oot julkaissut niitä tai missä sä oot niinku löytänyt niitä nyt kuvia? mä en muista kyllä enää Okei. missä vaiheessa se oli. Mutta se voi olla, että meillä oli puhetta silloin aikoinaan kuvista ja ehkä näyttänyt hänelle. Muuten sitten. Okei. Että on ollut. Hän on kanssa intohimoinen valokuvaaja, Niin. arvostaa. Mutta siinä oli hauska sattuma itse asiassa. Mä törmäsin just ihan vasta mennään erääseen valokuvaajan kanssa. Mä katsoin, että täällä on tuttu sukunimi tällä naisoletetulla tässä. Ja, niin. Ei siinä, se sattui olemaan just hänen tyttärensä, joka on kans ihan valokuvaaja ja muuta. Ja sit se kans, siinä sitten ihan sanoi hänelle, että hei, että kerro terveisiä tuolle Ari-Pekalle. Että hän on se, joka on puskenut tähän hommaan. Tää on kyllä se silleen mielenkiintoista, koska mä muistan niinku way back. Mä en osaa nyt sanoa niinku vuosia, että kauan siitä on aikaa, mutta ennen kuin mä oon niinku siis perustanut ton uuden Tan Was Here Instagram-tilin, niin mulla oli semmonen kuin Twision. Tää on edelleenkin, mutta siellä on aina niinku portretteja. Sitten jossain vaiheessa mä niinku rupasin kanssa kuvaa katuja ja sit mä niinku postailin niitä tietämättä, että on joku tämmönen genre katukuvaus. Ja sit mä löysin sut Instagramista. Mä rupesin seuraamaan, mä rupesin kommentoimaan. Sitten
jossain kohtaa niinku, mä muistan, että sä kommentoit johonkin mun kuvaa ja olit silleen niinku ihan fiiliksestä jostain kuvasta. Ja sit se oli mulle niinku tosi iso juttu, että wow, itse Tommi Viitala niinku kommentoi meikän kuvaa. Ja sit sä laitat mulle niinku, että sä rupesit seuraamaan mua, mikä oli kans tosi iso juttu. Ja sit sen jälkeen, kun mä löysin ikään kuin sut, niin mä aloin löytää myös aika paljon muitakin niinku katuvalokuvauksen. Niinku. Se on jännä, miten se aukeaa. Joo, sit se mitä ihmettä, että tällä on niinku tietyllä tavalla niinku oma genre ja oma yhteisö ja niinku, jengi on tehnyt tätä niinku tosi pitkään ja niinku, siis niinku puhutaan kymmenistä vuosista, ellei satakin niinku vuotta ylikin. Niin mä oon huomannut, että sulla on niinku siis sillai toi, mä en halua sanoa niinku somegeimi, mutta sulla on niinku semmoinen, varsinkin Instagramissa, niin mä oon huomannut sen, että sä oot ihan superystävällinen niinku ihan kaikille. Joo. Se mua jännitti silloin joskus aikoinaan, että minkälainen niinku Tommi on niinku sitten livenä. Ja sit se on osoittautunut kyllä, niinku, että sä oot ihan myös superystävällinen niinku, myös niinku livenä. Joo, noniin. No mutta sehän oli hyvä, lunasti odotukset. Niin, siis kun mä oon huomannut, että sä käyt tykkäämässä kaikkien niinku kuvaajien kuvia, kommentoimassa, antamassa positiivista palautetta ja jaat heidän kuvia ja niin poispäin, niin haluatko kertoa siitä jotenkin? Joo, mä itse asiassa sulla oli hyvä sana se yhteisöllisyys, että mä nimenomaan tässä tuntuu, että tässä on tosi kiva meininki ja varsinkin kun itsellä on lähellä sydäntä kanssa, että pystyy kannustaa ihmisiä, kun on itse hoksannut tänne, että tämä on makea homma. Kun tolle vaan antaisi kameran, niin mitähän se saa aikaiseksi? Neipä. Nuoret ja muut, tai ylipäätänsä ihmiset. Ja sitten kun näkee niitä tuotoksia, siellä on niin kuin esimerkiksi moni on kysellyt, että no ketä idolisoit, niin kyllähän mulla noita muutama pari tommosta perus Hannes Heikuraa ja muuta tulee mieleen, ei siinä mitään, mitkä on vaikuttanut älytajuisesti. Mutta se mitä mä oikeasti fanitan, niin just nimenomaan nuoret nyt. No. Ja tämmöiset tyypit, jotka on vasta tullut niin kuin kuvaamaan iästä riippumatta. Mutta on löytänyt kamera. Ja sitten mä tykkään sellaisesta vähän niin kuin ajattelutavasta, että sä et voi rikkoa sääntöjä, jos sä et tunne sääntöjä. Niin. Sitten on ihmisiä tai näitä nuoria ja muita, jotka tekee ihan mustavalko, ihan uusia. Ja varsinkin filmikuvaus, kun on löytynyt nyt, niin tää on ihan todella makea ihan uusi maailma, mikä on löytynyt sitten itsellekin tässä, mistä saa inspiraatio. No pystytkö sä nimeämään muutamia nuoria valokuvaajia, joista sä niinku diggaat nyt? No mä tykkään esimerkiksi toi Anttilan Maija on ottanut hyvin tämän kännykkäkuvauksen ja nimenomaan siihen adoptoinut nyt niinku ottanut hyvin sen haltuun tässä. Käsittääkseni ei ole ihan hirveän kauaa sitä tehnyt. Mut sitten on Soul of Helsinki, mä tykkään siitä todella paljon. Ja varsinkin tämmöiset, jotka on niinku ottanut ehkä filmikuvauksen nyt, kun itse päässyt kans pikkusen taas tutustumaan tähän filmimaailmaan. Sen niinku siihen, että minkälaista mindfulnessia se on. Niin. Ja muuten niin se on ollut makea. Ja jotka tekee ihan omanlaistansa juttua. Se on ehkä se tärkein justiis. Niin. Et välillä ottaa ja kokeilee toki. Mäkin kannustan välillä vähän siihen, että hei, onko sulla niinku suosikkityyppejä, joita sä fanitat? Niin. No kato mitä ne tekee, sit koita vähän niinku löytää sitä omaa tyyliä ja sitä, että vähän niinku ei kopioimalla, mutta kuitenkin vähän, että hei, toi tekee makeeta mustavalkokuvaa, niin sitten ottaa kaduille, menee kokeilee vähän samalla lailla. On kyllä tosi mielenkiintoista kuulla, että sulla on ikään kuin tollaisia niinku ajatuksia yhteisöstä ja yhteisöllisyydestä. Juu. Ja jotenkin mulla on itsellä sellainen mielikuva, että tämä porukka, ketä niin tässä on ympärillä katuvalokuvauksessa, se on tosi kannustavaa jengiä ja tosi positiivista jengiä. Että ei ole niin silleen, niin tietyllä tavalla, niin kuin, mä en ole silleen vielä huomannut mitään konkreettista niin toksisuutta tai niin mitään. Jengit kaikki otetaan mukaan, kaikki pyydetään ja tosi niin silleen siisti niin meininki jossain Instagramissakin. Mihin en todellakaan ole tottunut. Mä oon tottunut siihen Facebook-maailmaan, kun jengi käy valittamassa sinne kommenttikenttiin. Mitä sä oot mieltä siitä? Sanotaan näin, että justiinsa toi Instagramit ja Facebookit ja nämä, niin niissä on hyvä se, että ne toki kerää paljon justiinsa samanmielisiä. Ne on ihan makeita just siinä.
että sä löydät sieltä samanmielisiä tyyppejä ja muita. Sitten kun päästään vaikka Reddittiin ja näihin, missä anonyyminä mennään enemmänkin tai jodelit muut, mutta niistä mä en ehkä ihan silleen perusta, että mäkin olen valinnut mun kanavani, missä mä pystyn olemaan omalla kasvoillani ja nimelläni ja kyllä. Muuten sitten pystyy noissa olemaan, että justiinsa tuossa oli yksi nuori kuvaaja USAsta ja muuten, niin hän valitteli sitä, että tai laittoi vaan semmoisen postauksen justiinsa, että kun hän laittoi kuvia ja pyysi sitten arviota esimerkiksi, tai ei edes pyytänyt itse asiassa arvioita, hän laittoi sen, hän tykkäsi siitä, että Instagramissa niin on ja siellä on semmoinen tosi positiivinen fiilis ja viva ja muuta. Sitten hän pisti saman kuvan esimerkiksi Reddittiin, missä se revittiin ihan riekaleiksi. Niinkö? Että joo, mutta ei se. Mutta kun se on aina vähän, että semmoinen, että missä on paljon massaa, niin siellä on aina se 5% myöskin, joka on hyvin äänekästä, haluaa vaan trollata, on vähän paha olo itsellä ja mä haluan, että nyt tuolla toisellakin on paha olo ja ei ole semmoista rakentavaa. Mä uskon kanssa, että jos kuvia käydään läpi, joku kysyy, multakin kysytään monesti, melkein viikoittain mielipiteitä, että hei, mitä mieltä sä oot mun kuvista. Ja sitten mä katon niitä ja annan sitten semmoisen palautteen, että hei ja tossa ja tätä voisi vähän kehittää tai että kokeilepas tätä. Se on niinku ehkä enemmän. Mäkään en halua, totta kai jokainen kulkee omia polkujaan kuvauksessa ja muuten, niin sitten antaa ehkä semmoisen, että hei, kokeile tätä tyyliä. Tai hei, sulla on makeata silmää freimaukselle ja muuten. Tsekkaappa nämä tyypit. Pieni kuvatauko. Ja sitten vaan toivotaan, että joku sieltä menisi. Katsotaan. Mutta mä tykkään tästä, että tässä on korkeat noi valot. Tästä tulee vähän tämmönen, itse asiassa aika tämmönen film noir-tyyppinen tässä. Mulla on tosi jyrkkä tää itse asiassa tää kuva. Mä katson. Menee tosi jyrkäksi, mutta ei se haittaa, jos me saadaan tässä joku silhuetti tuonne. Niin. Mä katson tuolta. Se mistä mä itse asiassa ite tykkään, niin on noi lamput. Ne on tosi makeet. Nyt mä tykkään just noista. Ja siinä pitäisi mennä suojatie about tossa. Niin. Tää on vähän niin kuin tää kaupunkitietämys on kasvanut tässä näissä piireissä, kun näitä on tullut käytyä täällä. Niin mun mielestä aina klassikoihin voi palata. Tää on hyvä, kun välillä yrittää silleen mielellään ohjata ihmisiä. Kiva, älä tule tänne, mene nyt tuohon. No niin, nyt se tuli. Ja sitten, mutta tää on aina. Mä tykkään tästä, kun tää on niin sattumanvarasta. Tää, mitä täällä tapahtuu ja muuta. Että vaikka tähän tulee tunnin päästä uudelleen, pilvet voi olla ihan erilaisia, kaikki voi olla ihan erilaisia. Tai illalla tulee katuvalot päällä. Tää on makea. Sillä lailla löytää kaupungista aina uusia juttuja. Mutta mä en ole ehkä sellainen, mikä jää niinku pitkiksi aikaa aina tuohon niinku odottelemaan. Ei siinä, jatketaan me. Se jää odottamaan siitä. Ei se siitä häviä. Mut joo, ajan riittämisestä. Itse asiassa siinä kävi sillä lailla itsellä aikanaan, että justiinsa toi oli hyvä pointti toi Instagramia noin. Ja sitten kun itsekin silloin kun aloitteli aikanaan ja pisti Instagramia pystyyn ja laitteli kuvia ja alkoi saada huomiota ja tämmöistä siinä. Sitten mikä on tietenkin hivelee itsetuntoa ja muuta, että hei, porukka tykkää tästä makeeta. Mutta siinä kävi itsellä vähän sille, että se veti vähän liikaakin mukaansa. Sitten kun Instagramiin pystyy laittamaan 24H-aikaa. Sähän pystyt ihan siellä olemaan ja scrollailemaan ja olemaan siellä. Sehän niinku imee. Kyllä. Niinku tulee tämmönen. Ei nyt addiktio, mutta tavallaan sellainen. No, kyllä me voidaan puhua jo jonkun astaisesta. Niin. No kyllä, just näin. Ja mä huomasin yhdessä vaiheessa itsellä, että mulla menee koko tää aika nyt tähän tämän pyörittämiseen. Ettehän tässä ole mitään järkeä. Toisaalta mä tykkäsin siitä, että se niinku ajoi mut kaduille, että hei, me ottamaan kuvia, että sä saat sisältöä. Ja siinä on niinku semmoinen hyvä kierre myöskin, että okei. Mulla on alusta, missä mä laitan kamaa pystyy, makeeta, porukka dikkaa. Se on aina, totta kai se tuntuu siinä mielessä valehtelematta hyvälle, kun porukka tykkää kuvista ja tämmöistä, että onhan se niinku kiva, että silleen tekee sellaista taidetta, mistä muut tykkää. Se on kiva. Mutta sitten kun se menee yli, että sitten siinä alkoi miettiä vaan, että paljon tulee likeja. Ja yhdessä vaiheessa mä huomasin, että mä alkoin niinku kattelee jo, että tämä tapahtui pari vuotta sitten. Että hitsi, nyt tää on että mä laitoin kuvan, mutta ei ole tullut 30 likea tässä niinku minuutin sisään tai jotain muuta. Siis se meni ihan älyttömäksi. Siis sellaiseksi, että
se niinku vaikuttaa tosi paljon niinku mieleen, että Joo. nyt ei tullut kommentteja, mikähän tässä nyt on ja mikä homma. Ja sitten se alkaa, niinku, tulee semmoinen tosi negatiivinen kierre ja alkaa siitä. epäillä niinku omia kykyjä ja niinku omaa niinku näkemystä. Ja... Kunnes sitten yhtäkkiä huomasi, että kenelle mä tätä teen. Siis eihän tässä ole mitään järkeä tässä mun hommassa. Et nyt viitala, takapakkia, kamera pois 2-3 kuukaudeksi mä pistin. Makee. Toi. Otas testaa. Tää. Niin. Otas vaan. Käyn tässä pienen hetki. niin. Katos, kyllä siitä ehkä jotakin tommosta On se kova. kamaa. Katot, no mut kattoo koton. On se kova. Ei mulla voi yleensä vähän semmoinen periaate, että mä kattelen sitten joko illalla tai sitten huomenna tai muuten, että mä en pidä kiirettä. Mä annan niinku, tää on ehkä tullut tosta filmikuvauksesta. Että niiden pitää antaa hautua pikkusen aikaa. Sitten siellä tulee iloisia yllätyksiä. Kyllä. Et kun mä oon huomannut sen just tuohon aikaisempaan liittyen, että ei ole kiire mihinkään. Ei mulla ole kiire julkaista kamaa tai koko aikaa. Toki mä yritän päästään varmaan jossain vaiheessa otetaan toi Instagrami enemmän tai siitä keskustelua. Mutta niin, mä laitoin yhdessä vaiheessa kameran tosiaan 2-3 kuukaudeksi pois. Mä ei enää kuvia. Mä haluan palauttaa nyt sen ilon ja hauskuuden tähän kuvaamiseen. Et nyt tää meni ihan liian vakavaksi tää homma. Ja niin siinä itse asiassa sitten kävi, että sitten pienen tauon jälkeen sitten huomasin, että no jospa nyt takas tonne kaduille. Ja sitten alkoi löytää se. Ja sitten mä huomasin sen, että se mikä auttoi itsellä, että mä aikataulutan vähän tätä Instagramin käyttöä. Tai tätä. Mä laitoin, että mä käytän sitä. Mä sanoin niitä silloin kiitollisuusharjoituksiksi. Sanoin, että kun mä aamulla katon, että kuinka paljon onko kuvia jaettu tai mitä siellä on tapahtunut ikinä. Ja sit mä kiitän mielelläni, koska mun mielestä tää just päästiin kanssa tuossa aikaisemmin, oli puhetta tuosta ystävällisyydestä ja tosta. Ja mä oon kiitollinen oikeesti siitä, että porukka jakaa näitä kuvia. Sehän on ihan mahtavaa. Et kiitos mahtavasti ja mä haluan kiittää niin siinä mielessä. Niin mä teen kiitollisuusharjoitukset aamulla ja sitten illalla teen kanssa, että sit mä katon ne, että mitä on tullut ja sit mä päivittelen niitä. Sitten mä käyn päivällä välillä katsomassa. Et mä oon yrittänyt sitä tällä lailla pisteytellä, että mulla riittää se aika muuallekin ja sillä lailla, ettei se vie sitä koko aikaa. Mites sit toi, kun sä laitoit sen kameran niinku veke, niin mitä sit niinku, koska jotainhan luonnollisesti tulee tilalle, niin mikä se oli se tilalle tuleva asia sitten, että jos olet tottunut niin kuin kuvata, ajatella kuvaamista, julkaista, niin poispäin, niin mikä tuli sitten tilalle? No siinä oli itse asiassa sellainen kanssa, tämä ehkä helpottaa ehkä itseäni, oli se, että mä kuitenkin kuvaan työssäni tuottajana, kuvaan myöskin ja mä otan sitten ihan tämmöistä perusportrettia ja muuta kuvaa sitten studiossa. Niin se niin kuin auttoi sitten, että sä autat niin kuin sinne vähän kanavoit kanssa sitä luovuutta. Et sit kun pari kertaa viikossa ottaa kuvia toisessa ympäristössä. Kun tässä on mulla semmoinen linjaveto vähän näissä, että työhommat tuottajana ja kuvaukset, videoprojektit siellä, niin ne on semmoista hyvää peruskauraa, mitkä pitää hyvän perusvireyden sun luovuudessa. Mutta sitten on tää katukuvaus, joka niin kuin on ihan täysin villimaailma niin kuin itselleni, missä mä voin tehdä. Mitä vaan. Niin, mitä vaan. Niin se on ollut sellainen todella kiva, minkä tässä niinku huomannut, että pitää olla toi balanssi tossa. Ja sitten huomasin sen, että ei ota niin vakavasti katukuvausta enää ja muuta, että saa siihen kivasti hauskuutta. Ja kokeilua. Sen itse asiassa huomasi siinä tauon aikana, että sitten olikin, että hei, totahan mä haluan kokeilla tuo ja nyt mun pitää pysyä, miten mä pidän itseni uteliaana tässä koko ajan, tässä hommassa. Että kun sitten tykkäsin kanssa siitäkin jo studiokuvissa ja noissa, niin siellä pyritään semmoiseen tiettyyn kliinisyyteen, siisteyteen, että ne on makeita, on vähän tuunatumpia, vähän Lightroomissa laitettu ja täysin just fine. Mutta sitten katukuvauksessa, niin siellä on vähän semmoinen
epätäydellisyys on täydellisyyttä Niin, ja sit, ajattelu, niin, että sä teet siellä sitä pystyy täysin itselleen, että Joo, niinku joo. noissa työkuvioissa varmaan se ajattelu kuitenkin pohjautuu aika paljon mitä sä teet muille. Joo. Mä huomaan, että nyt me kävelään tätä Kyllä. ensimmäistä tässä hetkessä Juu. reittiä. Niin, No tultiin vähän taaksepäin tosta, joo. Joo, niin Mä ajattelin, että mä tästä vähän katselen. Mä tykkään kans tässä. Instagramista puhe olleen ja nyt kun ollaan puhuttu siitä, keskusteltu siitä jonkun aikaa, niin palataan hetkeksi taas sinne. Niin, ja Joo. mä taisin laittaa sulle just viime vuoden, about tähän aikaan, niin kuin tasa vuosi sitten viestiä siitä, että hei, että tehtäisikö tämmönen tapahtuma, koska Joo, mä koen joo. kanssa, että mulla niinku on yhteisöllisyys ja yhteisöt on tosi tärkeitä, yksi tärkeimmistä niinku arvoista, Joo. mitä mun elämässä on, koska mä oon sitä mieltä, että ilman ihmisiä me ei olla mitään ja niinku, et jokainen tarvitsee aina jonkun ja katukuvaus nyt on varsinkin aika yksinäistä puuhaa. Se on. Niin, joskus se seurakin on ihan silleen tervetullutta. On. Niin se mä laitoin sulle viestiä ja sä olit heti niin kuin messissä, sä olit heti, että joo. Ja semmoinen kun rupesin miettimään, että kuka tää tyyppi on, että toi ei tunne mua, me ei olla tyyli ikinä nähty. Että miksi se niin kuin lähtee messiin tällaiseen asiaan, mitä niin kuin ei tiedä. Joo. Haluatko sä kertoa siitä jotain? Ei. Mutta joo, ehdottomasti, mutta siis tosi makea oli, että kysyit, koska siinä mä näin, niinku, se kertoo myöskin hyvin paljon sinusta, Niin. että kun sä haluat tehdä tällaista juttua, niin se oli ehkä, mä uskon myöskin justiinsa siihen, että kun hyvät ihmiset tekee hyviä juttuja, niin siitä syntyy tosi paljon enemmän hyvää isommassa niinku skaalassa, niin se oli niinku makea huomata, että hei, toihan niinku, tää on mahtava tyyppi, tosi hyvä, sydämellinen. Haluaa tehdä tätä tosiaan, sä halusit, se niinku huoku susta, että sä haluat tehdä tätä niinku ihan vakavissasi. Niin. Tätä hommaa ja muuta, ja se oli niinku ensimmäinen asia, mikä niinku vakuutti tässä, että hei, tossa on tyyppi, tästä tulee siisti juttu, koska siinä oli monta palikkaa meni kohilleen, mitkä itselläkin omiin arvoihin toimi. Et nyt halutaan jakaa tätä ilosanomaa tässä, varsinkin uutta porukkaa, niin se oli niinku todella hienoa, että saadaan. Ja tämä syntyy kuitenkin tavallaan sitten aika pienellä vaivalla. Sitten kuitenkin. No, siis, toki se on niinku aikaa antaa ja muuta, mutta loppujen lopuksi se on sitten, kun itsekin tuottajana tekee paljon tapahtumia noita, niin tietää, että no tämähän syntyy oikeastaan aika tässä helposti. Niin kuin sivussa. Tavallaan sivussa, joo. Mutta se impakti, mikä siitä tulee, niin se voi olla ihan todella paljon. Niin. Ja sitten kun itsekin nyt monet vuodet tuossa mennyt kaduilla, itse ollut se, että nähnyt siellä, että moni menee yksin, moni tulee, ne ei ehkä uskalla lähestyä. Niin. Tai Instagramissakin tai muualla, että hei, mitkä nämä katukävelyt on, että miten näihin pääsee sisään ja muuten. Niin sitten ei muuta kuin nimenomaan, ei muuta kuin nyt vaan isosti sisään. Ja sitten nimenomaan, sitten tuli vaan tää combo alkoi niinku, se on vähän silleen, että kun great minds think alike, niin siinä alkoi sitten syntyä se, että sitten kun näki sussakin sen, että nyt tätä halutaan vähän niin kuin kehittää, että hei, miten olisi vaikka näyttely, miten olisi vaikka tämä. Kyllä. Ja sitten kun siitä tulee vähän niin kuin itseään suurempaa, niin se on niin kuin vielä makeampi fiilis. Ja sitten kun se syntyy kuitenkin tässä niin kuin semmoisesta hyvästä halusta tehdä hyvää. Ja tossakin sitten niin kuin on, nytkin oli jo 50 ihmistä meilläkin kuuntelemassa siellä juttuja ja muita. Ja tää niin kuin hioutuu tää setti tässä koko ajan, niin se oli erittäin niin kuin siistiä. Me ollaan nyt kaksi settiä pidetty ja ensimmäisessä oli 20-30 ja nyt toisessa oli semmoinen 40-50. Haluatko tässä silleen, että mitä sä koet, että miten ne erosi toisistaan ja jos kehittyy, niin miten se kehittyy tai päinvastoin? Toihan meillä oli aika pitkälle sama aika lailla rakenne, että me halutaan jakaa tietoa, yhteisöllisyyttä ja sitten, että on tämmöinen julkaisukanava sitten tyypeille, vähän niin kuin 3 osiossa. Kyllä. Tossa, ja sehän me pidettiin aika hyvin sitten semmosena. Samana nyt tässä toisella kertaa me vaihdettiin vaan vähän järjestystä, että ensin vähän before talk siihen ensin ja sitten kävelee ja sitten on toi näyttely. Mutta siinä on toi
todella hyvä mun mielestä toimiva tommonen pyhä kolminaisuus setti. Varsinkin tosi tärkeä se tiedonjako siinä, se paneelikeskustelut ja nämä, että ihmiset saa vähän uutta inspiraatiota. Ja nyt se oli kehittynyt mun mielestä hyvin, tai itse sai kans sitä palautetta tuossa muutamilta, että nyt toimii paljon paremmin, että mennään ensin niin kuuntelee vähän inspiraatiota, keskustelee, sitten kaikki lähtee katukävelylle ja sitten mennään ja ollaan siellä. Ja sitten porukka justiinsa, nythän meillä itse asiassa, oliko se eilen vai tänään, meni sitten toi ilmoittautumisaika kuviin, niin sieltä tuli, meillä on aikamoinen läpikäynti. Onko näin? Oh, kyllä sieltä tuli, mutta kovaa kuvaa. Mä itse asiassa siinä huomasin, kun mä vaan kattelin muutamat, että nämä on niin speksien mukaista ja muuta, mutta tuli vaan jotenkin se tosi makea se fiilis siitä alkuperäisestä ideasta tässä hetkessä, että nämä kaikki kuvat on otettu 2 tunnin sisään. Niin. Että tää on makea fiilis, vitsi. Tää on siisti. Onko samasta tilanteesta monta eri... Niin joo. Todellakin. Mä nappaan tosta ikkunasta itse. Joo. Tulispa tohon kissa. Joo, ei se muutenhan täällä ei saisi asuntoihin sen kummemmin kuvailla, mutta mä ajattelin, että mä otan ton vaasin tosta. Mä tykkään tosta vaasista. Täällä Suomessakin tuntuu, että on ihan hyvät säännöt, niin kuin katukuvaamiset. Porukka kyllä tietää, mitä kuvata ja mitä ei ja muuten. Ja se on tosi tärkeää. Että suomalaisella yksityisyys on tosi tärkeä juttu. Ja se on tosi hyvä välillä palauttaa niin kuin kaikkien mieleen, että mitä täällä kuvata saadaan julkaistakin. No ei taha tehdä ihan rahaa sillä eikä muilla. Ei kuvailla sisään, ei tehdä semmoisia tyhmyyksiä niin sanotusti. Tai se oli jotenkin jännästihän se on kanssa sanottu, että ei niinku esitetä ihmistä niinku huonossa valossa. Niin, kyllä. Et sitten mä ymmärrän se, itsekään en kuvaa Piritorilla tai muualla, et se ei ole mun genre. Et jollekin se voi olla sitten ehkä enemmän semmoinen oma juttu, mutta... Kyllä mä niinku koen, että tässä hetkessä niinku 1 ja 2, niin samoja elementtejä siellä oli tosi paljon, että ihmiset tuli sinne niinku, teekö, eka kerta, tosi moni niinku ekakertalainen, joka tuli niinku photowalkille. Ja sit niinku tosi moni oli niinku sillai eka kertaa näki edes niinku ketään, kenen kanssa on vaikka jutellut Instagramissa. Niin sit jotenkin sana on kirinyt ja sit toisessahan niinku me oltiin jo ehkä luotu jonkunnäköinen semmoinen konsepti, mihin oli helppo tulla. Kyllä. Ja mä olin tosi niinku hämmillään ja myös tosi kiitollinen siitä, että oli niinkin paljon porukkaa ja ne oli niinku alusta loppuun. Oli. Et tosi moni, ketkä tuli siihen niinku paneelikeskusteluun, niin tuli niinku, siis sinne kävelyyn ja oli niinku loppuun asti. Ja sitten se, että siitä lähdettiin vielä niin sillai, ettei enää kuvattukaan, että lähdettiin vähän niin viettää iltaa niin sanotusti, niin sinnekin tuli tosi paljon jengiä, mikä oli mulle niin tosi iso juttu. Ja oli sellainen, että ei hitsi, että tämän takia tätä tehdään ja niin kuin, että ihmiset pääsee niin kuin, jotenkin niin kuin vapautua ja tutustua ja saada uusia ystäviä. Itsekin on niin kuin saanut tosi paljon uusia ystäviä niin valokuvauksen suhteen. Se on ihan mahtavaa. Se on makea fiilis. Tästä päästään vähän niin kuin katukuvauksen mun mielestä semmoiseen ytimeen myöskin, että mikä se on se sosiaalisuus. Tai sä saat olla totta kai yksin, mennä yksinäisenä haukkana ja muuten silloin kun siltä tuntuu tai muutenkin. Mutta sitten kun tuntuu, että hei nyt kaipais. Vähän huutelee Instagramiin, on se ihan hyvä kanava siihen, että hei, että Omenos kuvailee, ketä pääsis, niin se on Mutta jotenkin oli hyvä nosto sulta toi tietyllä tavalla, että joutuu laittaa kamera pois hetkeksi ja sit sä löysit sen uudestaan. Ja ehkä mä haluaisin niinku keskustella hieman niinku yleisesti niinku mielenterveydestä ja siitä kuviosta, että itse huomaan tosi paljon sitä, kun mä lähden kuvaamaan, varsinkin jos mä lähden yksin kuvaamaan ja mä haluan lähteä yksin kuvaamaan, niin mä laitan kans niinku musat soimaan ja lähden kävelee jotain reittiä ja kuvaan ja sitten sit myöhemmin kun plärään niitä kuvia, niin sit se tuo mulle niinku tietynlaisia ajatuksia, mitä mä en ole välttämättä niinku käsitellyt mun menneisyydestä. Ja sitten niinku mä löydän niinku tietyllä tavalla jotain sanoja niinku sille kuvalle ja sitten jollekin kuvasarjalle.
Ja mä koen, että mä pystyn niinku sit, niinku vaikka että mä jaan sen johonkin Instagramiin, niin mä pystyn niinku ilmaista itseäni ja mä pystyn sitä kautta niinku käsittelemään niitä mun jotenkin niinku käsittelemättömiä ajatuksia. Kyllä. Niin mitä toi niinku mielenterveys niinku näkyy sun kuvauksissa? No mulla on itse asiassa kaksi semmoista just itse asiassa siinä mielessä täysin oikeaa osuu juoksua sellainen, että laitan napit kuulokkeet korville. Mulla ei sykemittareita eikä mitään, mutta sit mä juoksen kuin Forrest Gumpi. Sitten mennään 10 kilsaa, niin. Se on siinä siellä justiinsa vähän tällaista. Sitten vaan ottaa. Mutta siinä on moni asia työpäivän jälkeen, niin selviää silleen, että ai vitsi, tää oli mun pystyy vähän jäsentämään. Joo, just. Ja toinen on just katukuvaus. Sitten ottaa, menee, kuuntelee musaa, miettii asioita. Sun ei tarvi niinku, se vähän niinku tyhjentää sen. Sä keskityt periaatteessa vaan niin, totta kai mitä ympäristössä on. Mutta se on niinku tuonut justiinsa tänne ihan uuden kuvakulman myöskin sitten itse asiassa elämän pikkuasioihin. Sen mä oon huomannut, että mitä enemmän täälläkin kiinnittää huomioon pieniin kauniisiin asioihin, niin mä oon huomannut, että elämässäkin se on tehnyt sen saman tempun. Kyllä. Et nyt on toi. Nyt on tosi kiitollinen justiinsa noista omista jutuista. Onpas muuten makea toi muuten. Joo. Ai hitsi. Mut just näitä. Just tätä mä tarkoitan. Tuohon väliin, kun tulisi joku kalastaja tai joku. Niin, veneellä olisiko? Niin, no ei, mutta just tätä mä tarkoitan. Just makeita tämmösiä vaikka niinku linjoja, viivoja kaupungissa, heijastuksia. Kyllä. Just toikin, että yhtäkkiä tullessa niin huomasin, että ei vitsi, tämähän, siis mikä täällä on tämmönen, kävelyllä tällä silloin ekalla mentiin tästä, mutta silloin siellä oli vähän kaikenlaista härdelliä. Joo. Mä ajattelin, että kun tässä on justiinsa kans katukuvauksen makeita, että sä voit aina palata toisena vuoden aikana. Talvella näyttää ihan erilaiselta, kesällä ihan erilaiselta. Tää niinku kaikki muuttuu. Ja siksi se onkin ehkä semmoista vähän niinku dokumentointia. Kyllä. Ympärillä olevan maailman dokumentointia tää katukuvaus. Niin kesällä varsinkin se niinku vielä korostuu valolla, että kun aamulla on niin erilainen valo ja sitten illalla on taas ihan eri suunnasta valo. Sitten joku sama paikka näyttää niin eriltä eri kellonaikaa. Joo, just näin. Sä tuut tunnin päästä, niin no täällä se tunnin päästä sulla jo valot pois. Mutta siinä nimenomaan. Mutta sitten on ollut makeeta itse asiassa huomata tossa, tuli vähän sellainen sivumennen mieleen, että kun tsekannut esimerkiksi espanjalaisia, italialaisia ja muita kuvia, ja sitten kun miettinyt joskus, että no mihin noita printtejä ja noita omia kuvia myydään. Ja sitten kun ihmettelin, että niitä menee tosi paljon näihin aurinkoisiin maihin ja tämmöisiin. Mutta kun niissä on se kontrasti, siis mä mietin, että no totta kai siellä on aurinko, siellä on ihan erilainen koko ajan. Täällä on taas semmonen tietynlainen melankolia, synkeys. Mä puhun mielelläni aina tästä suomalaista melankoliasta. Vetää sit siellä, että eihän tämmöstä on nähty. Ai siellä sataa vettä noin ja ai tällaista koko ajan. Ei meillä ole. Wow. Meillähän paistaa aurinko koko ajan. Mutta se tuottaa taas erilaisia kuvia ja se on kyllä, mutta se kertoo, niinku, sit ne aurinkoiset maissa asuvat ihmiset pystyy ehkä käsittelemään jotain sellaisia tunteita niiden kuvien kautta, kun ne ei pysty sitä taas käsittelemään niiden niinku siinä arkiympäristössä. Just näin. No miten sitten, kun sä kuitenkin kävelet tosi paljon vissiin, sä niinku kävelet kameran kanssa ja ilman ja juoksetkin, niin onko sulla niinku joku semmonen suosikkireitti, minkä sä kävelet aina? Että jos sä tiedät, että ei vitsi, nyt vituttaa joku asia, niin sit sulla on se joku lempireitti. Vai onko sulla aina semmonen random reitti, että se mieleen mukaan vaan mihin nenä näyttää? Niin kyllä se vähän menee mihin nenä näyttää, joo. Okei. Kyllä se vähän menee sillä lailla sitten. Joo, no tossa on ehkä eroja sitten, että välillä käy semmoisessa alueessa, missä ei välttämättä ole hirveästi käynyt. Esimerkiksi mulla just kävi tänään mielessä toi merihaka. Tykkään tästä, tässä on tosi makeet noi linjat. Linjat tulee tossa, niin tosta. Mut joo, ei se, mä just ajattelin, että itse asiassa tähän sopii hyvin myöskin mustavalkoa merihakaa. Niin mä en ole siellä näissä käynyt en pitkiä aikaa, mutta mä rakastan niitä alaosan tunneleita ja noita. Niin kun tänään on muutenkin niin harmaa päivä, että ei varmasti tarvii mustavalkofiltteriä. Joo, ei nimenomaan. Se on muuten totta. Se on muuten se yksi TikTok-vitsi, se on ihan hauska. Joku kuvannut jossain pellolla ja sitten kaverilla, että no mä vaihdan tämän mustavalkoisen. Se hyvin vähän vaihtuu, vaan se pieni sävymuutos siinä. Muuten mustavalko. Kyllä. Ei mitään eroa. Joo. No kauan sä niinku käytät aikaa sille niinku katuvalokuvalle?
pari tuntia viikossa vähän riippuen. Joo. Ja joskus jopa 4 kertaa viikossa tai muuten. Sitten tulee semmoinen 20 000 askelta Joo. tulee ja vähän riippuen. Ihan voidaan niinku puhua silleen niinku ihan, että jos kuvitellaan tämmönen niinku keskiverto salilla kävijä, niin käy semmoinen, ei kun siis silleen niinku 4 kertaa vaikka viikossa. Joo. Esimerkiksi justiinsa ulkomailla, niin mulla on semmoinen taktiikka siellä. Täällä mä lähden vähän randomina käveleen. Niin. Tää on ollut silleen hauska, mä juoksen itse asiassa ruuan perässä siellä. Joo. Mä teen itse sellaisen tempun, että jos mä oon lomamatkalla siellä ja muuta, niin mä katson, että lounaspaikka. Tänne on 1,5 tuntia, 2 tuntia kävelyä. Niin mä otan ja kävelen sinne, otan semmoisen niinku hyvän välimatka. Sitten mä kävelen sinne pikkusen vähän, niinku katselen Google Mapsista, että no okei, tosta mä pääsen suoraan, että jes. Sitten mä otan siellä syön ja sitten toista reittiä takaisin. Joo. Ja sitten sama illallisella yleensä, niin mä otan semmoset 1,5 tuntia, tuolla on joku kiva, mikä on suositeltu tai jotain. Mutta onhan tosi hyvä Ja taktiikka. sitten mä niinku kävelen ihan rauhassa Niin. siinä kattoo. Sitten jos tulee, niin mä käyn kahvilassa tai ottamassa oluen jossain. Toinenkin tarkoitus tietyllä tavalla. joo, Et jos ei tuu, vaikka ei tulisikaan kivaa kuvaa, niin sit saa ruokaa. Just toi on erittäin tärkeä pointti, koska mä oon huomannut sen, että välillä ei tavallaan vähän niin kuin pidäkään tulla ihan sitä bangerikuvaa eikä muutakaan, koska se on vähän sillä lailla, että mä tykkään, että se pääpaino on kuitenkin siinä terveellisyydessä siinä, että tää homma on hauska. Niin, ja mä saan tästä paljon enemmän. Että jos mulla ei tullut nyt bangerikuvia sieltä, niin kuin nuoriso sanoo, niin sit mä oon silleen, että ei hitsi, mä kävelin tänään 30 000 askelta. Niin. Kyllä. Mä kuulin hyvää musaa, mä löysin pari uutta artistia ja muuta, niin se on niinku... Se niinku antaa niin paljon enemmän. Siksi mä tykkään katukuvaus nimenomaan, että päästään kans tommoseen niinku kiitollisuuden ytimeen. Niin. Et sä saat siitä paljon enemmän kuin ne kuvat. Kyllä. Et se on niinku, miten se sanois, kuvaakin suurempi. Niin, kyllä. Ja niinhän se varmaan pitääkin ajatella. Joo. Katsotaas, mä tykkään tosta linjata makeet tossa. Monta kuvaa sulla päätyy julkaisuun ja onko sulla niinku paljon kuvia, mitkä sä oot silleen, että tätä en julkaise? On, mä sanoisin, että ehkä 1. No, mutta se on vähän ehkä vähentynyt. Aikaisemmin oli itse asiassa sellainen, että otin ja vedin sarjatulella ja muuten kuvia silloin aikanaan. Mutta nyt on jotenkin tullut takaisin semmoinen filmikuvaus. Mä otan 1 kuvan ja that's it. Kuinka paljon sä mietit sitä, että okei, tämän mä julkaisen syystä X ja Y. Ja tätä mä nyt en julkaise. Vaikka mä nyt oikeastaan vähän tykkäänkin tästä näin, mutta tää ehkä niinku sovikkaa mun feediin, niin onko sulla mitään tällaisia? Siinä on parissa, se on muuttunut. Aikaisemmin oli tosi silleen niinku kriittinen, että mä vaan julkaisen tän, koska nyt mä tiedän, tai musta tuntuu, että tää on niinku todella hyvä. Ja että muuta. Mutta sitten kun pääsin tuossa parissa vuodessa siihenkin, pääsin parissa vuodessa siihenkin pois siitä, että mä teen tätä itselleni. Kyllä. Niin mä alkoin julkaista vaan itselleni, mitkä tuntuu musta hyvältä kuvia. Ja sitä tehnyt nyt sillä teellä ollut nyt pari vuotta ja muuta, eikä ole välittänyt siitä, että tosi hyvä. Miten on ollut. Ja nythän mulla on tosi paljon ollut portretteja ja muita ollut tossa, että mä oon yrittänyt laajentaa nyt tätä double exposure hommaa ja siis ihan yrittänyt ottaa haltuun tässä nyt. Noniin. Tanlat, ai että. Mä haluan kyllä noin lamput mukaan. Makeet toi vihreä ja punainen. Makeet värisävyt tossa. Tää oli itse asiassa se, mistä mä tykkään tosta Viennassa. Lia on siellä ja mä käyn siellä jonkun verran. Niin siellä on tosi herkulliset värit. Ne on jotenkin hoksannut sen väripalettin ihan sille, että niillä on ihan perus. En tiedä, onko se vähän semmoista Bauhaus-meininkiä myöskin, että se on tosi cleanit värit, siistit. Tossa se on sellainen vintage, tämmönen nostalginen. Itse kato oululaisena tykkääkö jo värejä ja on semmoista betonibrutalismia, niin nämä värit on ihmeellinen asia. Ai tolta se punaisen pitäisi näyttää. Hei. Itse näkee näin sillä lailla, että sitten kun tietää, että auringonvalo vähän, miten tää on vähän niin kuin opettanut myös fysiikkaa tää katukuvaus, että miten tulee valo ja varjo toimia. No onko sulla sitten hirveästi väliä, että niin kuin mistä se aurinko
valo tulee? No, Suosit se jotain niinku tietyllä tietyllä tavalla auringon se suuntaan? auttaa, se tulee semmoisia tietynlaisia visioita, just kun puhuttiin tuosta, näkee tilanteen Niin. eri lailla. Niin on se sille, että jos näkee ton portaikon tai muuta, niin. Kyllä siinä niinku vähän niinku näkee itse mielellään, että hei, tämmönenhän voisi olla makea. Mä tulen joskus myöhemmin uudestaan tähän. Kyllä. Ja sillä lailla. Tai joskus, jos on just auringonvalo ja näkee sen hetken, mutta ei tule vaan sopivaa ihmistä siihen tai muuten, niin kyllä se jää mieleen silleen, että hei, tossa on, tää on Mutta makea. palaat sä yleensä silleen, jos näet jonkun tilanteen tai jonkun kohdan ja sit sä sanot, ei vitsi, tässä on siisti tilanne, siisti kohta, mutta sulla ei vaikka kameraa mukana ja puhelin on jossain niinku ei käden ulottuvilla. Joo, Niin palaat sä siihen tilanteeseen? Joskus kyllä, joo, jos se on erityisen makea, niin kyllä. Ehkä enemmän kanssa itse asiassa ulkomailla mä oon huomannut, että siellä tulee tehtyä tätä, että jos ei niinku valo tai muu ollut. Mähän käytän siis sellaista yhtä appia, Sunspot-appia käytän. Joo. Käytän siinä, että mä näen missä on auringon liikkeet tiettynä kelloaikana ja mihin se on menossa. Niin sitä käytän myös kuvauksissa apuna, että näkee miten ikkunoista tulee valoa tai milloin se menee, jos on aurinkoinen sää. Okei, nice. Niin. Sitten jos on vaikka niin kuin esimerkiksi Budapestissa oli tosi makea toi junahalli Joo. ja näki, että tässä on makeat ikkunat ja muuten. Sitten katsoin vaan, että 2 tunnin päästä aurinkoa about tossa. Niin mä tuun sitten takas. No oot sä sitten oppinut niin kattoo tietyllä tavalla paikkoja sit sen niin auringon mukaan, että tossa kohtaa voisi olla 12 niin aika kiva valo, kun se aurinko tulee tuolta. Siinä pääsee siihen fysiikkaan itse asiassa justiinsa. Kyllä siinä niin semmosia tietynlaisia, kyllä. No, niin siinä on vähän tulee sellaista. Puhutaan niin paljon suuremmasta kuin tiedätkö, Instagramin tykkäyksistä ja niinku jaoista ja niinku kuvaamisesta, että on niinku tosi siistiä, jos olet löytänyt niinku tollisen kulman vielä tohon. On. Se on justiinsa itse asiassa se, mikä on katukuvauksessa ollut itselle tosi tärkeää. Mä näen ympäröivän maailman niin eri lailla tällä hetkellä. Tai siis se on auttanut siinä, että sä näet just ne yksityiskohdat, tosi paljon siistejä juttuja. Eihän se, mä tykkään esimerkiksi toi struktuuri tossa, niin erittäin makea. Että jos siitä jos se vaan saa enää vanhana suoraan, mutta siinä löytää vaan niinku makeita asioita. Kyllä. Niitä on ihan sikana täällä, kunhan vaan osaa katsoa. Ja se on ollutkin makeeta tossa just ennen kuin tässä hetkessä ja nämä ja se mitä säkin oot tuonut justiinsa on noi niinku uusia tyyppejä ja muuten, että sit kun ne löytää kans tän ilon, että Kyllä. Meillähän on siis maailmahan on ihan avoin Kyllä. kuvaamisella. Ja sitten nimenomaan sanoin vinkkinä, että ei muuta kuin menet ja kuvaat. Että ei siihen kuinka tulla hyväksi kuvaajaksi. Mä aina vähän sillä karsasta sanaa niin kuin hyvä tai tämmönen niin kuin, vähän niin kuin kannustaa siihen, että tulee omanlainen tyyli, löytyy se oma juttunsa. Et nimenomaan, että sit sen tyylin löytäminen niin ei muuta kuin kadulle kuvaamaan, kokeilee eri tyylejä. Välillä vähän jotain fanittamiaan tyyppejä, niin katsoo, että hei, mitenhän se on rakentanut tämän kuvan. Et tossahan makeasti menee silhuetti. No mähän kokeilen vähän samanlaista. Ja siitä se lähtee. Sitten alkaa löytyä, vuosien päästä hioutuu se täysin oma tyyli ja muuten. Että se on niinku siinä mielessä. No mitäs sitten, kun me ollaan puhuttu nyt paljon niin tietyllä tavalla, että mitä kaikkea tää on tuonut. Mitä kaikkea tää on tuonut, positiivista ja niin kuin hyvän tahtoista jengiä ja näin. Ja se oli se yksi, milloin sulla meni vähän niin kuin silleen, niin sanotusti läikkyy yli. Niin onko tässä jotain muita? Onko jotain muita, niin kuin, mikä olisi vaikuttanut? Niin. Niitä on kyllä vähän niin kuin hankala keksiä. Toki toi ajankäyttö, tämähän syö siis aikaa ja muuten, mutta se on ihan niin kuin mulle tähän on harrastus siinä ja sen mä haluan aina pitääkin. Moni kysyy, että no milloin saa olla tienaamaan tuolla ja mä sanon, toivottavasti ei ikinä. Eikö, se ei ole se tarkoitus sillä kuitenkaan, että mä teen päivätöitä ja noita. En mä halua tähän suhtautuakaan sillä lailla, että se olisi työ. Mä tiedän jo sitten, että mulla menisi ihan, tää menisi väärään suuntaan. Tää homma. Mutta täällä on makeita settejä. Siinä voi vauhdissa pitää muuten kiinni. Mutta niinku lieveilmeinen just ehkä toi ajankäyttö toki sitten, että toihinkin niinku Instagrameihin ja noihin, niin se on justiinsa se oma vinkkikin noille tyypeille. Täällä kattele niitä laikkeja. Mäkin jossain vaiheessa piilotin ne kaikki ja muuten. Sitten mä huomasin, että se on ihan turhaa, kun niitä kattele muutenkaan. Se, että katsoo vähän sitä, että pitää sen niinku terveellisellä pohjalla sen nämä kanavat. Ja sitten kun tulee uusia kanavia,
tulee fotoäppiä Airosta, Niin. tulee näitä ihan uusia settejä. Niin Kyllä, koko ajan tulee kilpailijoita niin sanotusti. Eikä ota painetta siitä. Mä Niin. tiedän, että moni stressaa siitä, että no pitäisikö mun nyt olla tuolla ja pitäisikö Niin. mun nyt tehdä. Mitä mä nyt teen, että mä saan mun kuvani julkaistua. Niin Niin. se keskittyy perusasioihin. Siihen, että niin kuin mäkin valitsin, mun verkkosivut, sieltä tulee yllättävän paljon niin kuin kans liikennettä ja sitten Instagram. Mä kokeilin noin fotoapit ja muuta. Tosi kiva, jäätävän bugisia, niin ei se, siitä piti kuitenkin ajankäytöllisesti miettiä, että mä Kyllä. haluan keskittyä näihin, nämä mä hoidan hyvin. Setti. Itse asiassa tossa on siinä onkin porukkaa. Tässä on erittäin, mä oon muutamat itse asiassa noi mallikuvat ottanut tästä tuolta alhaalta ylös. Niin joo, okei. Toi on jäätävän makea. Kyllä, portretit on niinku, tää on täydellinen. Tää on erittäin kova. Mutta... No mitäs sit, kun tää on niinku, silleen, me ollaan nyt sun niinku valitsemalla reitillä, Joo. niin onko tällä reitillä jotain merkitystä, erityismerkitystä vai onko tää vaan semmonen tuttu reitti, missä sä oot tottunut olemaan? No tää oli vähän niinku puoli tuttu, mutta paljon uutta. Missä en ole pitkään aikaa käynyt. Aivan. Joo. Tässä hetkessä käytiin vähän täällä pyörähtää ja muuta, mutta mä tykkään niinku siitä, että nyt otetaan ihan uutta settiä tässä. Mutta se on muuten hyvä ollut tässä, että sitten kun näkee aina tilanteen, niin intuitiivisesti menee käsi, laittaa ton poverin päälle kameraan. Kyllä. Heti kun näkee pikkusenkin jonkun mielenkiintoisen niin Kyllä. hahmon tai muuta, niin heti huomaa, menee alitajuisesti käsi liipasi. Meneekö sulla ikinä silleen, sulle ei kameraa? Ja sit sä oot silleen, niin silleen laitat käden sen, ei vitsi, ei mulla ole kameraa tossa. Menee? Okei. Okay. Joskus menee, joo. No mites sit? Tää on niin usein mukana, mutta sitten kun ei yhtäkkiä ookin, niin sitten Niin, kyllä. niinku, sitä haroo tyhjää tässä. Mutta sen takia mä oon aikaisemminkin aika paljon nyt julkaissut storeihin ja muita noita kännykkäkuvia ja muita, koska siinäkin haluaa kannustaa siihen, että ei se ole se kamera, se Kyllä, on se, millä kyllä. sä nyt tällä hetkellä. Mä voisin ehkä puhua, no meidän podcast käsittelee totta kai valokuvausta, mutta, Joo. mutta kun se valokuvaaminen ja valokuva on aika semmoinen iso määritelmä, että mitä se on ja mitä se edustaa, niin mulle se edustaa siis niinku tietyllä tavalla, että se on mun taidetta. Että se on niinku paljon enemmän kuin valokuva. Mitä se edustaa sulle? Se on niin itseilmaisun muoto justiinsa, että se on se mitä sä haluat. Se on vähän niin kuin taiteilijoilla on maalia ja muuta ja sitten toteuttaa sitä itseä ja omaa visiota ja muuta. Samahan se on, meillä on kamerat vaan siinä käytössä. Mut mitä taide niinku näet sä, mä menin ihan niinku teet tiloihin, kun mä näen siistejä tuoleja. Kato siitä. Mut se on vähän silleen, että justiinsa noissa kuvissakin, niin sitähän yrittää kannustaa porukkaa siihen, että ne on nimenomaan, ne löytää sen oman tyylinsä. Just nimenomaan ajatteleekin sitä vähän taiteena. Porukka ajattelee, että se on valokuvausta, mikä on mun mielestä vähän niin kuin väärin. Se pitäisikin just nimenomaan, kun tuossa on sulla tosi hyvä pointti, että se pitäisikin itse asiassa ajatella sitä itseilmaisun muotona. Välillä pitää olla vähän näin. Niin, taidehan on se varjo tässä kaiken päällä. Niin, kyllä. Kaikkihan on taidetta ja muuten. Ei siinä mitään. Se on ihan makea juttu. Mutta sitten pitää olla toki pikkusen määritelmä, mikä on katukuvaus. Jaa. Mitä siinä on. Se monesti voi tappaa luovuuden, kun tullaan sanomaan sit sääntelemään sääntöjä. Kyllä. Kyllä. Mitä tämä nyt olisi. Ja muuten, että eihän tämä ole. Siksi tykkää, että on vaikkapa katupotretteja. Voi olla katu sitä, katu tätä. Kyllä. Sitten kun mennäänkin potretteihin, se on sitä. Niin. Mutta siinä ei pidä niinku liikaa ihmistenkään ja varsinkaan uusien kuva ja muuten niin vakkiin, että no tämä nyt ei ole tätä. Niin. Vaan sitten voi sanoa rehellisesti, että hei, tuohan on nyt ihan potrettikuvausta ja tosi makeata sellaista. Kyllä. Ei muuta kuin hienoa. Kyllä. Sitten laittaa se sinne valokuvauskategorian alle ja hupsista heijaa. Se on itse nyt keskittynyt just tähän katukuvaamiseen ja tähän tässä, että tykkään näistä hetkistä, mitä tulee ja mitä se tuo ja muuta. Ja sekin menee valokuvauksen alle ja valokuvaus menee taiteen alle ja sitten ollaankin tossa. Oot sä sit kova niinku semmonen taiteen kuluttaja? Kyllä mä tykkään erilaiset. Nimenomaan tuossa on itse asiassa hyvä pointti kanssa, että pitäisikin katsoa sen oman alueen ulkopuolelle, nimenomaan kiinnostua vaikkapa maalaustaiteesta, vaikka kirjoituksesta ja muista, koska ne ruokkii. Kyllä se ruokkii sitä luovaa moottoria, mikä meillä on koko ajan. Niin ehdottomasti kaikki taide on niinku hyvästä. Mikä on sun lempi taiteen muoto, jos ei nyt valokuvaamista
oteta mukaan? Kyllä ne vaikkapa maalaukset on ja tämmöiset. Joo, kyllä se silleen. Ja sitten tekstit. Teksteistä mä tykkään kyllä kans paljon, kyllä. Mutta tekstejä on monenlaista, siellä voi olla runoutta ja siellä voi olla tarinaa ja siellä voi olla. Mutta niinku teksti ylipäätänsä se on niinku makea. Ulkomailla ja muuten tulee paljon käytyä sitten vaikka valokuvausnäyttelyssä ja tämmöistä. Kyllä se valokuvaus siellä on kuitenkin sitten taustalla. Niin Mutta monenlaista tulee sitten käytyä Ranskassa ja tuolla Pariisissa niin tuli käytyä tämmöiset. Istutaanko tähän hetki? Mutta nimenomaan. Mutta tässäkin on se hyvä hetki, että me vaan odotellaan oikeita hetkiä. Niin. Ja sitten jotenkin kuunnella niinku miljöitä. Tää kuuluu huminaan, mutta sit mitään ei näe missään, mutta tää kaupunki jotenkin elää. Ja... Tossa oli tosi hyvä pointti, itse ääni. Se on yksi erittäin hyvä ääni, niin kuin taiteen muoto. Siis vaikka oli luonnon äänet tai ihmisten tekemät just äänet, vaikka musiikki. Kyllä. Tai tommoset, niin kuin mä puhun usein kanssa äänimaailmoista ja tämmöisistä. Niin ne on tosi tärkeitä. Yhdessä näyttelyssä, mikä oli tuossa itse asiassa tässä lähistöllä, oli Ipissä, niin siellä oli itse asiassa eka Helsingin näyttely parisen vuotta sitten, niin siinä oli ihan kiva, kun mä kuuntelin aina, kun menin täällä, mä kuuntelin itse asiassa ton ystäväni Roberton, se teki noita semmosia ambient soundtrackia, mitä se tekee. Miksaa siis yhteensä. Niin. Sitten pyysi, että voisiko hän tulla tekemään itse asiassa äänimaailman tonne näyttelyyn. Niin sun näyttely? Joo. Ja sitten se siinä soitteli sitten aikansa ja muuten. Se oli makea. Niin kuin mä tykkään yhdistää kuvat ja ääni. Se on itselle semmonen jotenkin hyvin jännittävä, kiehtova kombo. Mä oon jotenkin niin onnellinen, että tietyllä tavalla tää käsikirjoittaa itseensä koko ajan, kun me tässä keskustellaan. Koska seuraavana olisi ollut mielessä kysyä sun näyttelyistä ja siitä niin kuin jotenkin, että miten se alkoi ja missä vaiheessa se on niin kuin tällä hetkellä. Joo, ne on ollut kiva lisä nyt tässä näihin. Se on itse asiassa, kun näkee printtinä ja muuten omia tuotoksia, niin sehän on ihan oma uusi maailma. Se on jotenkin jännä. Sillä, että totta kai niitä näytöllä kattoo ja muuta, että siinä on siisti, mutta se on erityinen fiilis, kun sä pystyt vähän paperilla sitä hypistelemään. Ja ai vitsi, tää on nyt fyysinen tuotos tässä. Mä muistan aina, kun tuli noin ekat printit tai joku uskalsi tilata, että saako sulta. Ja sitten itse siinä miettii, että mille paperille, miten, kun se on taas, painaminen on taas oma taiteen muotonsa. Kyllä. Mikä paperi sopii, mitkä väriprofiilit, mikä koko, mikä tähän, mitkä noin. Kyllä. Noin. Pannaanko passepartuuria, pannaanko tuota ja tätä ja muuta. Se on siis ihan oma. Tuleeko reunasta reunaa vai tuleeko sinne freimit? Tuleeko mitä settiä, mitä pannaan siihen, mutta nimenomaan. Mutta ei. Mutta se on niinku tosi oma, niinku, taas aukesi niinku uusi maailma tässä. Se oli niinku hitsi. Ja sitten kun tuli noin ekat näyttelyt 3 vuotta sitten kai, taisi tulla. Paljon ollut ryhmänäyttelyitä. Mä tuossa laskin, että mulla on varmaan näyttelyitä nyt ollut semmoinen 30 tässä 3 vuoden aikana. Abouttia. Ollut tuossa, mutta osa on ryhmänäyttelyitä ja noita pitkin tuolla, mutta sitten on ollut soolonäyttelyitä nyt pari kanssa tässä. Milloin sun niin kuin ensimmäinen soolonäyttely oli? Se oli itse asiassa tasan tarkkaan, olisikohan 2,5 vuotta sitten ollut tuossa Ipissä. Okei. Miten se tapahtui? Miten Niillä oli itse asiassa avoin haku. Mä huomasin, mä tykkään Ipistä kahvilana, just toi Kallion Ipi, koska niillä on hyvä tarkoitus. Niillä on tosi paljon tukea kehitysvammaisia ja tämmöisiä siinä työssään ja muuta. Okei, joo. Mä seuraan heitä, joo. Tosi makea kahvila, tosi hyvä palvelu ja ruoka, kaikki. Sori, voi keskeytyä. Missä kohtaa se on? Siis? Se on tossa ihan, toi Karhupuisto. Onko se auki? Voi olla, en tiedä. Lähdetäänkö käymään siellä? Eka näyttelyt, niin oli avoin haku. Ja... Joo, Ipi oli avoin haku, hain sinne sitten. Ja sitten tulikin yllättäen viesti, että kun siinä oli se, että noissa näyttelyissä niin on tosi hyvä niin kuin myöskin miettiä, totta kai ettei näyttelyä järjestä näyttelyn vuoksi, vaan että siinä on nimenomaan, sulla on teemaa. Niissä on makea se, että se joudut miettimään sen kokonaisuuden, Kyllä. mitä sulla on. Oho, kato. Veikkaan, että tuo on ilo hakea tuosta eilisen illan jälkeen. Niin, eilen on tullut hyvä idea. Oli.
Niin näyttelyistä oli tosiaan tuo, että sulla pitäisi olla mielellään teema ja muuta. Että mähän nivoin esimerkiksi tuohon IPiin sen, että nehän on otettu tässä lähimaastossa ne kuvat. Mä niin tavallaan möin sillä ajatuksella ne sinne, mikä piti ihan täysin paikkaansa. Että mulla ajattelinkin, että tämä on ihan mahtava. Kyllä. Kahvila, jolla on hyvä tarkoitus, ihan mahtava kahvila, yksi mun lempikahviloista on tossa. Mä oon ottanut tässä ympärillä melkein kaikki kuvat ja muuta, niin se oli tosi hienoa. Ja siinähän itse asiassa kävi sillä lailla, että kuvat oli seinillä, oli ripustuspäivä just edellisenä, olikohan se sunnuntai. Niin. Laitettiin sinne kuvat. Sitten tuli se yksi niistä ylläpitäjistä, joka sitä pyörittää sitä kahvilaa siellä sitten, niin tuli, että hei, mä varmaan ostan sulta ton yhden kuvan heti huomenna aamulla. Oho. Koska siinä on sellainen merkitys, että kun hän ostaa sen lahjaksi omalle miehelleen, koska se on otettu samassa rakennuksessa, missä he on asunut aikoinaan. Noin. Silloin niin huomasi itse asiassa noista kuvista sen, että kuinka eri lailla ihmiset näkee kuvat. Ja se oli tosi mielenkiintoista. Ihan niin tietenkin. Tällä oli emotionaalinen merkitys tällä kuvalla nimenomaan. Että tää oli hitsikö oli makea. Joo. Että eihän mä totta kai ajatellutkaan tollaista kulmaa tai aspektia tästä, että se on sille tärkeä kuva vaan, koska siinä näkyy noin. Muistatko vielä mihin hintaan sä myit sä? Nyt en muista yhtään kyllä. Muistatko yhtään, mihin paperille sä printtasit ja missä sä printtasit? Joo, ne oli itse asiassa, noi oli silloin semmosia ensimmäisiä näyttelyprinttejä, niin mä tein ne itse asiassa tuolla Sokkeli-nimisessä firmassa, otin siellä. Mä käytän melkein aina tätä 190 grammasta satin paperia, niin mä otin sieltä sitten otin printit ulos ja kehykset klassisesti Clas Ohlsonilta. Noniin. Käytän sä vielä Sokkeliin edelleen? Käytä, joo. Kyllä mä sitä käytän tämmöisiä. Niillä on hyvä hintalaatuisuuden mun mielestä ja hyvä, mikä on tosi tärkeää ollut, niin asiakaspalvelu. Tämmöiset on tosi hyvä. Okay. Ja ne tekee testisliceit, jos haluaa ja muuta. Ja kaikki toimii tosi hyvin. Sitten toinen on sitten, mihinkään itse asiassa tein sitten Madridin näyttely ja siellä oli toiset soolonäyttelyt. Ja sitten kun mennään tähän oikeasti tähän taidemaailmaan, niin siellähän ei myydä mitään sokkeliprinttejä. Okay. Sitten piti kävellä ihan hattukourassa tonne Dialabiin, mikä on se de facto. Ja sitten siellähän on taas ihan eri maailma. Sitten nämä Hanhenmullerin paperit ja muuten. Mutta siellä oli erittäin Petrit ja muut, niin ei muuta kuin hei, otetaan testit. Nämä sopis sun kuville, kun on tämmöistä kontrastia. Kyllä. Ja muuten, niin taas aukesi uusi maailma siitä, että nyt näitä ei printtailekaan itse himassa töissä näitä hommeleita vaan. Ja sitten hinnathan nousi sitten sinne, että sitten mä piti pyytää totta kai, että saa katteet ja muuta, niin semmoinen 380, 400 kuvaa. Mutta onkin semmosia 50x70 kuvia aika iso kuva jo. Hanhenmullerille ja muuta, että sitten. Mutta siinä oli sitten signeerattu ja ainoastaan 5 editionia. Aivan. Että sitten päästään tämmöiseen vakavasti otettavaan, kun tulee keräilijät, niin ne kiinnittää huomion siihen nimenomaan, että se printti on mintissä. Se on oikeasti lasia, se kehys siinä ja muuten, ja että mistä he maksaa, onko aitoustodistus, onko vaan 5, miksi mä maksaisin tästä kuvasta, jos näitä tehdään 10. Niin sitten päästään tämmöisiin tässä näyttelymaailmassa. Ja nythän mulla on kuvat ollut nyt jo puoli vuotta Portugalissa. Tossa mennään tuolle puolelle. Ne on ollut nyt Portugalissa, siellä on ollut näyttelyä. Niin. Eli onko tää nyt sun viimeisin näyttely, mikä sulla on ollut? Portugali on, totta. Ne on ollut siellä, ne on ollut pidemmän aikaa, kun ne järjestää semmosia monia myyntinäyttelyitä. Niin mä lähetin sinne itse asiassa kaikki mun printit, ja sitten ne esittelee niitä sen koko puolen vuoden ajan. Siellä semmoisissa myynneissä, ne vaihtaa ne aina sitten tietyllä rotaatiolla. Mä lähetin sinne 20 kuvaa about. Nyt tämän ensimmäisen näyttelyn ja nyt tämän viimeisen näyttelyn aikana, niin mitä asiat on silleen tapahtunut? Mikä on sun seuraava steppi näyttelyssä tai valokuvaajana? No mä halusin itse asiassa, mulla on ollut kiinnostavaa tässä on IPI, mutta se on harmittavasti nyt kiinni. Voidaan vähän tällaista mainostusta tehdä. Joo, siellä onkin itse asiassa, se onkin näyttelyä menossa. Niin. Mut next steppi. Kyllä mä haluaisin itse asiassa, mulla on
mahdollisesti tulossa hyvin kiinnostava prokkis tuossa. Mä toivon, että se jossain vaiheessa, tässä kun ehtii siihen keskittyä, niin tulisi Saatko kertoa sitten? yhdistää. No mä sanoin sillä lailla, että se yhdistäisi mun kuvat, liikkuvan kuvan ja äänen ihan silleen ihan uudella tavalla. Okei. Kyllä mä niin kuin haluaisin vähän niin kuin myöskin viedä noita omia kuvia ihan semmoiseksi ihan uudelle tasolle. Pitää välillä rikkoa sääntöjä, joita ei tiedä, että niitä edes on. Kyllä. Niin sanotusti. Ja siitä mä tykkään, että sitten se on vähän niin kuin, kerran oli toi anekdoottina, toi vaan on semmonen tuottaja, joka tuotti noita heavy-bändejä, noita ihan maailmanluokan heavy-bändejä ja muita. Joo. Ja sitten sanoi, että kun hän on käynyt mitään kouluja, eikä mitään, niin hänellä on niitä sääntöjäkään, mitä niinku voisi tehdä. Kaikki kunnia totta kai siihen, että on koulutukset ja käy koulut ja kaikki, se on ihan mahtavaa. Mutta sitten oli toisenlainen tyyppi, jolla ei ollut mitään taas. Hän tekee hyvää musaa ja muuten, koska eihän tiedä. Nyt kun sä oot tehnyt tätä se 6-7 vuotta, onko sulla mitään tiettyä päämäärää? Milloin on semmoinen hetki, että nyt ei enää, nyt en halua enää? Mä uskon, että tää kehittyy mulla ihan lopuelämäni. Kyllä mä uskon. Tässä on ihan vaikka. Se voi muuttaa muotoa johonkin toiseen tai joku muu valokuvaus tai jotain muuta. Tai voi olla, että itse löytää vaikka sen kirjoittamisen. Tai joku muu muoto tulee siihen tilalle. Mutta kyllä mä uskon välillä vähän siihenkin, että mä haluan niinku ylikuluttaa myöskään tätä juttua. Kyllä. Että nimenomaan se on ehkä tullut tässä niinku parissa vuodessa. Että nyt ottaa sillä lailla iisesti, että ei ota liian vakavasti nimenomaan. Jos tuntuu, että pitää taukoa, pitää taukoa. Jos haluaa kokeilla uutta tai pitääkin kokeilla uutta, niin sitten ottaa ja kokeilla. Ei se. Seuraa uusia nuoria tyyppejä, vanhoja tyyppejä, kaikkia tyyppejä. Seuraa, oppii niiltä, katsoo, että vautsi mitä kuvaa. Niin ei siinä ja kannustaa nimenomaan. Mä uskon siihen. Sillä mennään. No mutta tähän on mun mielestä hyvä lopettaa. Hei, kiitos tästä kaikesta. Kyllä. Nyt mennään kahville. Kyllä.